Hyvä vitsi. Kiitos. Minusta tuntuu jotenkin omita. Vähän niin kuin joku olisi meidän takana. Niin minustakin. Se teki hyvää. En ole syönyt pitkään aikaan. Niin teki. Tämä on Wolfien päivä. Se on englantia. Mutta ei sanoikin englanninsusia. En olekaan enää surkean Suomen lapinsusia. Vaan on ne Wolfia. Wolfia! Mennään. Raadin. Okei. Minä vien tuon raadon pois. Minä vien sen pois. Vie sitten. Hevoslaumaa kohti. En näe missään hevoslaumaa. En minäkään. Nimittäin nämä ruhot haisevat niin pahalle, ettei täältä haista karvan karvaakaan. Olen samaa mieltä. Mennään. Viedään nämä kauheat ruumit pois. Oletko varma? Olen. Niiden sorkatkin sojottavat tuolla tavalla. Se on hyvin epäidollisen näköistä. Niin juuri. Haistatko? Haistan. Tuollahan pari pulleroa kököttääkin. Käydään kimppuun kuin sika limppuun. Tai siis tässä tapauksessa käydään kimppuun kuin susi kimppuun. Nyt vain hiiliskellen. Ja nautiskellen tästä ihanasta aromista. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Minä otan tuon pulskan palleroisen. N-Y-T. Nyt. Kuules nyt. Arvaas mitä? No. Me emme ole enää tyhmiä lapinsusia, vaan olemme wolfeja englanninsusia. Kyllä. Joten tällä järjellä me viemme ruhot samaan koloon niin kuin kauriitkin. Kyllä. Kyllä wolfit ovat kekseliäitä ja viisaita. Eivät jää ruhot tänne lemuamaan. Niin. Vielä yksi paisu. Ei ruumiit ainakaan haise. Eivät. Tuolla kolmannet saalit vai joko neljännet? Kolmannet. Sinä kehityt nopeammin wolfiksi kuin minä. Voi älkää, en toki. Minä taidan ottaa tuon makkarapollen. Ota sinä tuo Letti-Liisa. Letti-Liisat ovat herkkuani. Lähdetään nyt tästä. Nyt. Odota. Mitä nyt? Taidan tietää, mikä selittää makkaruuden. No. Hän taitaa olla tiinenä. Joten... Maitoa. Odota. Oi, maitoa. Letit ovat herkkua. Nämä letit ovat aivan ihan... Ja tämä reisiliha. Maha ja letit. Saako maistaa myös? Saat. Ihanaa. Nämä maistuvat aivan makaronille. Enkäs minä sanonut. Mutta samaan malliin. Ruhot pois. Pois. Joo. Äidin maito voittaa kaiken ja letit. Niin juuri.
Siellä ruhot lepäävät. Siellähän ne. Haistatko sitä täällä jotain herkullista? Se on minun. Niitä ei ole kuin vain yksi, joten se on minun. Minä olen pomo. Minä olin se kehittyneempi. Mutta minä olen lauman johtaja. Olen ollut siitä saakka, kun meidät erotettiin. Ja minä olen harmaa susi. Se on maailman tärkein susi. Katso nyt mitä teit. Sinä karjuit niin kovaa, että tuo lähti. Limetti. Niin. Katso peiliin, kuka täällä karjuu. Anteeksi, kaveri. Taidamme olla liian voimakkaita. Ja liian täynnä ruokaa. Hyvästi julma maailma. Hyvästi.